Hermo tässä, morjesta ja tervetuloa mukaan Asettaito kanavalla. Tämän päivän videossa meillä olisi koeammuttona yksi teidän eniten toivomia pistooleita, samaan aikaan varmaan yksi markkinoiden parhaimpia 9mm pistooleita, nimittäin CZ Shadow 2. Joten ei muuta kuin tervetuloa mukaan. Viimeisen puolentoista vuoden aikana, kun me ollaan näitä videoita tänne Asettaito-kanavalle tehty, niin ehkä yksi yleisimpiä toistuvia pyyntöjä, mitä näiden videoiden kommentteihin on tullut, on ollut se, että ampukaa CZ-aseita, CZ-pistooleita ennen kaikkea. Ja jostain ihmeen syystä, en osaa sanoa yhtään mistä syystä, niin CZ on jäänyt vähän paitsioon, nimittäin niistähän ei ole tehty aiemmin yhtään videota tälle kanavalle nimenomaan pistooleista. CZ-skorpionihan meillä on ollut, mutta pistooleita ei ole ollut. Ja se on sen takia vähän ihmeellinen asia, koska CZ-aseethan lähtökohtaisesti on aivan Jeesuksen hyviä aseita. Ne ei ole ihan ilmaisia, mutta ne on joka ikisen pennin arvoisia, koska ne on oikeasti just niin hyviä aseita kuin voisi olettaa. Niin ajattelin, että sen sijaan, että tehdään nyt vain yksi video sitten CZ-toista, niin korjataan tämä virhe nyt ihan kerralla ja kunnolla. Ja me tehdään itse asiassa useampi video CZ-toista. Ja se ensimmäinen, mikä meillä on nyt koeammuttavana, niin on CZ Shadow 2. Sen lisäksi meillä on tulossa useammasta muustakin aseesta, CZ-pistooleista, sekä näitä Shoot & Tell-videoita, että sitten semmoista uutta videosarjaa, mitä nyt vielä paljasta ihan tarkalleen ottaen mitään, mutta uudenlaisia videoita ja testivideoita on myös tulossa sitten niistä CZ-aseista. Ja haluan tässä vaiheessa kiittää ehdottomasti CZ-maahantuojaa, eli Remestä, joka meille nämä lahjotti, tai ei lahjoittanut, vaan lainas näitä testejä varten, koska tämmöisen määrän aseita saaminen noin vaan muuten yhtäkkiä testiin, niin olisi ollut vähän haastavampaa, niin he astuivat niin sanotusti eteenpäin ja tarjosivat meille koeammuttavaksi näitä aseita ison nipun kerralla, niin saadaan sitten tuotettua teille sitä sisältöä, mitä te olette toivoneet, eli videota CZ-pistooleista. Mutta se, mikä meillä tosiaan tänään on ammuttavana, niin meillä on koeammuttavana tämä CZ Shadow 2. Varmasti jos olette toiminta-ampuja, eli ammutte Practicalia, SRAta, ITPAa, jotain tämmöistä, niin tämä on teille tuttu ase, mutta kaikille ei välttämättä ole. CZ Shadow 2 perustuu siis CZ-75-sarjaan, joka on jo kymmeniä ja kymmeniä vuosia vanha asesarja, mutta on pysynyt hyvin pitkälti, ei voi sanoa muuttumattomana, mutta uskollisena sille alkuperäiselle konstruktiolle kaikkien näiden vuosikymmenten aikana. Ja tämä Shadow 2 on nyt sen sarjan, sen tuoteperheen uusin, nimenomaan tämän tyyppinen kilpa-ammuntapistooliversio. Tästähän oli ennen, niin kuin nimikin voisi antaa ymmärtää, niin Shadow 1. Ja sitä ennen, mihin tämä kyseinen konstruktio perustuu, niin oli CZ-75SP01, eli tämä. Ja tästä tuli sitten Shadowt ja sitten tuli toi Shadow 2. Mutta niin kuin huomaatte, jos näitä kahta asettakin vertaa, niin näähän on niin kuin tämä uusi on hyvin hyvin uskollinen tälle vanhalle konstruktiolle. Mutta sitä on paranneltu, sitä on tehty entistä sopivammaksi ja kilpailukykyisemmäksi. Ja itse kyllä odotan tosi paljon tällä aseella ampumista, koska niin kuin sanoin, niin CZ-tat on todella hyviä aseita. Ja niistä huomaa, esimerkiksi tästä Shadow 2 huomaa heti ensimmäisenä, kun sen ottaa käteen, että voi Jeesus, kun voi istua hyvin ase käteen ja tuntua hyvältä, siltä miltä aseen kuuluisi tuntua. Tämähän on tosiaan ihan umpi niin sanottu rautapyssy, eli nyt meille polymeeriaikakauden kasvateille, klokkeihin ja muihin tottuneille, niin tämmöinen raskas metalliase niin tuntuu heti ihan eriltä kädessä, ja se tuntuu myös tosi eriltä ampua. Ja siitä päästinkin sitten siihen itse asiaan, eli sen sijaan, että höpötetään nyt loputtomasti, niin ladataan toi ase ja ammutaan heti pohjille muutama laukaus. Tähän ladataan siinä, missä niin moni muukin pistooli, mitä olette tällä kanavalla nähnyt, eli me laitetaan lipas kahvan sisään, ja sitten joko vetämällä luistista ja päästämällä irti, tai sitten tuosta luistisalvasta alaspäin painamalla, liikkuva menee eteen ja lataa se ase. Ammutaan pari laukausta. Joo. Tosi erilainen ampua kuin polymeripyssy. Tosi erilainen ampua kuin niin sanotut Tupperwaren muovikaukalot. Koska tää on niin raskas, niin toi rekyylituntuma on tosi eri. Eli siis tehdään tämmönen testi. Mä otan tosi löysellä otteella tästä kiinni, niin näette, että vaikka mä en yhtään purista tätä asetta, niin tää ei silti juuri potki. No. Eli tosi löysä ote. Tosi tiukka ote. Huomaatte, että ero on tosi minimaalinen.
tehtäis sama testi nytten muovirunkoisella aseella, tommosella klokilla tai vastaavalla, niin aivan eri tulos, koska niissä aseissa, kun alakerta on tosiaan jotain, mitä lyö pölymeeriä muovia, niin se painopistehän silloin on täällä yläkerrassa, missä on kaikki painealaiset osat ja kaikki metalliosat, jolloin luisti, piippu, tämmöiset tuo sen isomman painopisteen, niin se on tosi ylhäällä sun kädessä. Tämmönen ase sen sijaan, niin sitä painoa on tosi paljon sun käden sisällä ja tosi alhaalla, joka aiheuttaa tietenkin sen, että kun täällä ampuu, niin se ase, sitä piipun nousua tulee merkittävästi vähemmän, vaikka siitä ei puristaisi yhtään kiinni. On tosi mukava. Siis tosi mukava. Sen lisäksi, nyt kun päästiin puhumaan tuosta rekyylistä, niin sen lisäksi se, mikä tässä vaikuttaa siihen, että sitä piipun nousua ei ole niin paljon, on se, että toisin kuin lähes kaikissa muissa, ei ihan kaikissa, mutta lähes kaikissa muissa puoliautomaatti 9-millisissä, niin tässähän on luistikiskot eri puolella. Et mehän ollaan totuttu siihen, että se ne luistikiskot on siellä luistin sisäpuolella ja sitten ne täällä alarungossa on taas ulkopuolella. Tässä on toisinpäin. Eli se luisti toisin sanoen raidaa tuolla alarungon sisällä. Eli kun se liikkuu tästä edestakaisin, niin se on tuolla alarungon sisällä sen sijaan, että se on siinä alarungon ulkopuolella ja liikkuu edestakaisin. Niin se on mahdollistanut sen, että tässä asekonstruktiossa niin tämä luisti on tosi kapea ja siitä on saatu massaa pois. Niin totta kai, kun siitä saadaan massaa pois, niin se myös vähentää sitä piipun nousua, kun sulla on vähemmän massaa liikkumassa edestakaisin tässä aseessa. Jos olet esimerkiksi suomikonepistolilla ampunut, niin siinähän hyvin huomaa sen, että vaikka ase on tosi raskas, niin kun liikkuvat massakin on aika raskaita, niin se tekee vähän semmoista sekundaarirekyyliä siihen aseeseen. Se ei tuu siitä patruunasta se rekyyli, vaan se tulee niistä liikkuvista osista siinä aseessa. Tässä on saatu sitä liikkuvien massaa pienemmäksi ja se näkyy tosi hyvin myös tuossa rekyylituntumassa. Tuon rekyylin lisäksi semmoinen asia, minkä tässä huomaa heti, niin on tuo laukaisu. Se, että se tuossa poikkeuksetta on aivan mahtavat laukaisut, varsinkin tosiaan meille klokkisukupolven kasvateille, ja siihen on ihan selkeä syy. Eli tämähän on 1-2 ase, tarkoittaa siis sitä, että se voidaan ampua sekä silleen, että iskuvasara on takana vireessä, ja ainoa mitä sun tarvii tehdä on vetää tätä liipasimesta vapauttaksesi ton iskuvasaran eteen, jolloin se voima, mitä sä joudut käyttämään tuon iskuvasaran vapauttamiseen, on totta kai tosi paljon pienempi kuin jos sun tarvii sitä liipasimesta myös virittää se ase. Mutta tämähän pystyy ampumaan molemmilla tavoilla. Sä voit ampua se yksitoimisena ja kaksitoimisena. Kaksitoiminenhan tarkoitti sitä, että iskuvasara on edessä ja me täältä liipasimesta vetämällä viritetään se iskuvasara ja vapautetaan se. Eli me vedetään ja sit se vapautuu. Jolloin totta kai tuo kaksitoimilaukaisu on myös tosi paljon raskaampi. Yksitoimisessa me vaan vapautetaan se, jolloin käytettävä voiman määrä on tosi vähäinen. Kaksitoimisessa me joudutaan ihan virittämään se ja laukaiseen se. Miksi sillä on väliä? Niin mitä enemmän te joudutte käyttää voimaa sen aseen laukaisemiseen, niin sitä suurempi todennäköisyys on sitä voimalla kääntää sitä asetta johonkin suuntaan. Varsinkin pistolin kanssa ihan pienikin kääntö tuolla piipun päässä, niin totta kai näkyy osumissa tosi dramaattisesti. Niin sen takia varsinkin tämä yksitoimilaukaisu tässä, niin tämä on aivan todella kiva, koska tämä on tämmöinen niin kuin, tämä on lyhyt, tämä on kevyt ja ennen kaikkea tämä on tosi selkeä. Kaksitoimilaukaisu sen sijaan, sehän on aina raskas. Se on aivan sama, mikä asettelu on käytössä, niin kaksitoiminen on raskas, koska tämän tarvii virittää ja laukaista se ase kaikki siitä liipasimen liikkeestä. Mutta siitä huolimatta on todettava, että tässä tämä kaksitoiminen, niin tämä on aika jees. Tämä on itse asiassa todella jees. Se on pitkä. Ja niin kuin huomaatte esimerkiksi, niin kun me vie sormen tuonne liipasimelle, me ihan kurottelemaan, jotta me saan sinne sormen sopivaan kohtaan tuonne liipasimelle, koska kaksitoimisessa liipasi on tosi edessä. Yksitoimisessa liipasi on tosi takaa. Jolloin se on semmoinen asia, mikä pitää ottaa huomioon. Ja siitä päästäänkin siihen laukaisutekniikkaan. Ja semmoinen klassinen näkemys yksitoimi-kaksitoimipistoolin ampumisesta on se, että se yksitoimilaukaisu on perinteinen puristus. Eli sä puristat sen liipasimen pohjaa ja ammut sen niin sanotulla puristavalla laukauksella. Me ollaan siitäkin puhuttu monen kerran aiemmin. Kaksitoimilaukaisu sen sijaan, niin jos sä täältä lähdet puristamaan ihan täältä eestä asti ja yrität tälle vähän mäntäliikkeellä painaa sitä pohjaa, niin loppuu muuten huumorin kesken. Jolloin sen sijaan tolleen niin kuin psyykkisesti tai niin kuin mielentasolla monesti mielletään niin vähän kahdenlaiseksi erilaiseksi liikkeeksi. Eli yksitoiminen on puristus, kaksitoiminen on veto.
Eli se vedetään yhdellä tasaisella liikkeellä sieltä edestä pohjaa sen sijaan, että yritettäisiin kaikessa rauhassa puristaa sitä pohjaa, koska tosiaan niin kuin sanottu, niin loppuu huumori. Miten se sitten tehdään kaksitoimiseksi se ase, jos sä haluat ampua sen kaksitoiminen, niin joissain aseissa on vireenpoisto, vivut ja napit ja mitä ikinä. Eli kun sä lataat sen aseen, niin aseestahan lähtökohtaisesti automaattisesti tulee yksi toimin. Koska kun sä vedät liikkuvat taakse, niin iskuvarsa jää taakse, jolloin tää on yksitoimisena, eli tosi mukavana kevyenä laukaisuna. Mutta jos sä sen sijaan haluat sen kaksitoimiseksi, esimerkiksi koteloon laittamista varten, koska me ei missään tapauksessa voida koteloida varmistamatonta yksitoimista asetta, vaan se pitää joko varmistaa tai tehdä kaksitoimiseksi. Jos sä haluat tehdä tämän kaksitoimiseksi, niin tässä ei ole nyt mitään vireenpoistovipuja. Heckler-koheissa ja monissa muissa, etenkin saksalaisissa aseissahan on vireenpoistovivut, Sigsauereissa ja Valtereissakin monissa tapauksissa. Eli niissä on vireenpoistot ja sä voit turvallisesti esim. Vipua alaspäin painamalla päästää sen pois vireistä kaksitoimiseksi. Tässä ei ole. Vaan se, miten tämä tehdään kaksitoimiseksi, on se, ja me tiedän, tämä on tosi shady, tosi, ainakin mulla vähän sielusattuva tekniikka. Otetaan tätä iskuvasarrasta kiinni käsin, vedetään sitä vähän taaksepäin, painetaan liipasin pohjaa ja käsin varovasti lasketaan se iskuvasara alas. Niin nyt aseesta tuli kaksitoiminen, jolla me voidaan ampua se ensimmäinen laukaus raskaana kaksitoimisena, sen jälkeen ampua se kevyenä yksitoimisena. Mutta niin kuin sanottu, niin tämä on, mulla tämä sattuu sieluun, eli mä vedän iskuvasarasta taakse, painan liipasimen pohjaa ja kaikissa rauhassa lasken sen alas. Vaikka me sataa varmasti osaan tehdä tuon turvallisesti, niin ei kiva. Miksi se ei ole kiva? Niin perus universaalisessa aseenkäsittelysäännöissäkin jo sanotaan, että sormi viedään liipasimelle vain silloin, kun sulla on tähtäimet taulussa ja sä oot tehnyt tietoisen päätöksen ampua. No nythän mulla ei ole kumpaakaan. Mulla on tähtäimet taulussa, enkä me ole tehnyt tietoista päätöstä ampua, koska me en halua ampua. Me haluan poistaa se aseen kaksitoimiseksi. Jolloin, tosi shady. Mutta tonkin pystyy tekemään turvallisesti, mutta siinä on oikeasti pakko olla ajatus mukana. Se ensimmäinen turvallinen pointtihan tuossa on se, että se piippu pitää olla tauluja tai jotain muuta turvallista suuntaa kohti silloin, kun tuo tehdään. Ihan vaan siltä varalta, että se sattuisi laukea se ase. Koska me ollaan kaikki ihmisiä, jolloin me tehdään virheitä. Ja nyt kun me viedään sormi liipasimelle, niin on mahdollista, että me tehdään virhe ja se ase laukee, jolloin se piippu pitää olla turvalliseen suuntaan. Toinen, mikä siinä on, niin on se, että tuo prosessi, tuo järjestys pitää ihan oikeasti olla piru selkeä. Eli ensin tosi korostetusti otetaan tuolta iskuvasarasta kiinni tätä aseen takaosasta. Sen jälkeen vedetään sitä taakse ja nyt vasta sormi saa lähteä liikkeelle. Eli sormi menee hallitusti liipasimelle, painaa liipasimen pohjaa, päästään liikkuvat eteen, sormi pois liipasimelle. Nähdäänhän tämmöisiä, että porukka tekee se esim. Yhdellä kädellä, vähän tälle länkkärirevolverimaisesti. Eli ne vetää sen iskuvasaran taakse yhdellä kädellä, eli sillä asekädellä, ja sitten liipasimme painaa pohjaa ja päästään eteen. Kun aletaan käyttämään saman käden sormia, niin se järjestys voi, siis se on liian helppoa, että se menee sekaisin. Koska me ollaan ihmisiä, niin sitten yhtäkkiä käykin silleen, että tämä etusormi lähteekin liikkeelle eka. Ja sitten kuuluu pam, helvetin kiusallista. Niin sen takia, kun tätä teette, niin tehkää se kahdella kädellä ja tuo prosessi pitää olla selkeä, se pitää olla harjoiteltu ja se pitää olla kaikessa niin kuin rauhallisuudessa tehty. Tuossa ei ole mikään kiire, toi ei ole vauhtilaji, vaan se tehdään kaikessa rauhassa. Mä en ole kaksitoimisten laukaisujen ystävä lähtökohtaisesti itse pistooleissa, koska me on tosiaan klokkisukupolve kasvatti, mutta mä oon aika paljon ampunut revolvereilla, jolloin kaksitoiminen laukaisu sinällä ei ole vieras konsepti, mutta se, mikä vaatii vähän totuttelua, kun näillä aina ampuu pitkän tauon jälkeen, on se, että kun se eka laukaisu on tuo raskas kaksitoiminen ja seuraava on kevyt yksitoiminen, niin tosi helposti käy silleen, että malttaa vetää sen kaksitoimisen tosi hyvin, laukaus lähtee ja sitten kun se yksitoiminen tulee, niin alkaa vetää sitä samalla voimalla, yhtäkkiä tuleekin ihan kauhean nyökkäys, jolloin on tärkeää, että se toinen laukaus ammutaan myös rauhassa, mutta se ammutaan nyt vetämisen sijaan puristamaan. Mutta tuo laukaisun hyvyys, tuo keveys, tuo selkeys, niin se mun mielestä antaa anteeksi sen, että on kaksi erilaista laukaisua, eli kaksitoiminen ja yksitoiminen samassa asessa. Missä tätä kaksitoimista laukaisua sitten tosiaan käytettäisiin? Niin jos te ammutte mitä tahansa lajia, missä ase koteloidaan, niin tosiaan asetta ei koteloida ikinä yksitoimisena ja varmistamattomana, vaan se koteloidaan vain ja ainoastaan silleen, että sulla on joko aseessa varmistin päällä tai ase on poistettu vireistä, jotta se ei laukea siellä kotelossa. Varmistinhan tästä löytyy myös. Eli tämähän olisi mahdollista myös koteloida varmistettuna,
Eli täältä löytyy perinteinen peukalovarmistin molemmilta puolilta. Toimii täysin samalla tavalla kuin 1911 esimerkiksi, eli kun sä painat sen alas, niin ase on pois varmistimelta. Nostat sen ylös, niin ase on varmistettu. Mutta niin kuin huomaatte, niin tää on tosi tosi slimmi, tosi tosi tommonen rungon myötäinen ja tosi pieni muutenkin, jolloin ton käyttäminen asekäden peukalolla esimerkiksi vedoaikana on aika haastavaa. Ja tää ei ole mikään suunnitteluvirhe, vaan tää on ihan tarkoituksella tämmönen, koska se, että täältä löytyy malleja, missä on selkeästi isommat, paremmat varmistimet, he osaa tehdä niitä, siitä ei ole kyse. Vaan pointtina on se, että tämä kyseinen ase ennen kaikkea, niin tätä pääasiassa käytetään silleen, että se kannetaan kaksitoimista. Esimerkiksi jos te ammutte Practically Produ-luokassa, Production-luokassa, mihin tämänkin aseen voi laittaa, koska tämä löytyy Produ-listalta, ja on varmasti tänä päivänäkin niin yksi käytetympiä Practical-aseita, ainakin niille, jotka menestyy, niin sitä ei kanneta varmistettuna, vaan se päästetään kaksitoimisena, se ensimmäinen laukaus ammutaan silloin kaksitoimisena, jolloin se on ihan syystä tommonen slikki, koska se ainakaan mene sitten vahingossa päälle eikä tule tielle eikä näin, koska jos ei sitä tarkoitus käyttää, niin miksi sitä käyttäisi. Mutta se voi vaihtaa, jos te haluatte tähän paremman, niin sanotusti paremman varmistimen, te haluatte nimenomaan varmistinta käyttää, niin sen kun vaihtaa, ei se mikään ongelma ole. Aika paljon tulee näille suhteen teille videoilla puhuttua rekyylistä, koska se on yleensä se laukaisutähtäimen rekyyli on se ensimmäinen, tai tavallaan voisi sanoa asehallinta, ei pelkästään rekyyli, koska siihen liittyy muitakin. Ne on yleensä ne ensimmäiset asiat, mitä tulee mieleen. Niin tässä rekyylissä on tosiaan hyvä huomioida se, että tämmöiset raskaat, tällä tavalla muotoillut aseet, niin näitä kuuluisi ainakin tietyn koulukunnan mukaan hallita vähän eri tavalla. Eli me ollaan totuttu polymeriaseiden kanssa, klokkien ja vastaavien jo monennen kerran, niin totuttu siihen, että sitä asetta hallitaan voimalla. Koska se on niin kevyt se ase ja se on niin yläpainoinen se ase, että sun on pakko vetää siihen jerkkua aika paljon taakse, jotta sitä asetta pystyy hallittamaan. Nää sen sijaan, koska näissä on niin paljon painoa, ja paino on alhaalla ja paino on myös edessä, että sitä ei tarvi samalla tavalla voimalla hallita, vaan tämän voi antaa vähän niin kuin raidata siinä rekyylissä paremmin, tai tavallaan niin kuin itsenäisen. Eli ammut sillä aseella, totta kai sitä pitää puristaa, sulla pitää olla hyvä ote, mutta tämä palautuu maaliin itsestään niin pirun nopeasti, että semmoista niin kuin voimamaista hallitsemista näissä ei mun näkemyksen mukaan tarvi. Ja se on myös semmoinen, että jos te katsotte C-Z-tiimin ampuja, esimerkiksi Erik Raufel, maailman paras practical pistoliampuja ihan heittämällä, koska Erik on siitä jännä kaveri, että sehän ei ole tavallaan, niin kuin, sehän ei voita mitään. Ero on vaan siinä, se häviää mitään. Eli se lopetti aikanaan häviämästä ja sen jälkeen niin se on ollut maailman paras aina. Jolloin hän ampuu C-Z-tällä nykyään. Niin senkin ampumista kun katsoo, niin se ase tavallaan se on hyvin erilainen kuin moni niin kuin esim. Klokkiampujan tekniikka. Et jos sä katsot vaikka Bob Vogelia, Robert Vogelia, niin sillä on hyvin semmoinen voimatekniikka, jolla se pitää sen klokin paikalla, se hädintyskin pomppi. Mun näkemyksen mukaan, tai kun katsot niitä videoita, voitte ihan itse katsoa, niin esim. Ekillä, niin tää nousee enemmän, tää paljon raskaampi ase kuin mitä Popilla nousee, sen klokki, joka on taas paljon kevyempi, koska se rekylihallintatekniikka on niin eri. Mutta tätä ei tarvii jerkuttaa, koska tämä potkii kyllä, mutta tämä raidaa niin hyvin, että tämä palautuu maaliin lähes itestään. Noin. Tosi löysellä otteellakin pystyy ampumaan aika hyviä tuommoisia tuplia, koska se palautuu niin nopeasti ja niin tehokkaasti tuonne maaliin. Että toi on hyvä. Siis kun tuo rekylihallinta on yksinkertaisesti, se on niin hyvä, tai tuo rekylikäyttäytyminen on niin hyvä. Ja sanoisin, että jos olet enemmän aloittelija tai sanotaan, on tämmöiset pikkukädet niin kuin mulla, esim. Mun rekylihallinta ei ikinä tule olemaan sillä tasolla, kun semmoisella jätkillä, joilla on ihan hirveät lapiot. Se on vaan fakta. Koska nämä on tämmöiset, niin kuin, en mä tiedä mihin nämä soveltuu hyvin, kai johonkin niin kuin postimerkkien keräilyyn tai johonkin, mutta se ei ikinä tule olemaan sillä tasolla, mitä se on monilla muilla. Jolloin tämmöinen ase, niin tällä vaan oikeasti saa, niin kuin, yleensä ostamalla ei saa osaamista, mutta etua voi saada. Ja tämmöisen ostamalla sitä etua voi saada. Noin, lipas on meillä loppu, luisti jäi taakse. Lippaan vapautusta halutaan tai lippaan vaihtoa halutaan lähteä tekemään, niin ihan normaalisti puotetaan vanha lipas. Ja tässä on nyt tämä lippaan vapautin, niin tämä on aika massiivinen. Siitä huolimatta, että se on massiivinen, minä en yllä sinne kääntämättä otetta, mutta me on kääntää otetta kaikkia asetten kanssa, niin se ei ole minkäänlainen ongelma. Me vaan käännä otetta, painan napista ja päästä palata otteen takaisin. Sen pystyy tekemään tosi nopeasti, ei hidasta sekuntiakaan tai sadasosaakaan sitä lippaan vaihtoa. Mutta on tosiaan aika massiivinen tämä lippaanvapautin ja massiiviset lippaanvapauttimet lähtökohtaisesti, nämä on hyviä semmoisille ihmisille, jotka yltää sinne, suuri osa yltää, jolloin tämä on tosi hyvä siinä mielessä. Mutta niiden huono puoli yleensä on se, että kun ne on niin massiivisia, ne on niin ulkona tuolta rungosta,
Jos ei vaihdat esimerkiksi klokkiin, nyt käytetään klokkia esimerkiksi, se on ehkä se tunnetu. Vaihda klokkiin semmoisen tosi pitkän ulos tulevan lippaan vapauttimen, niin joo, siihen yltää paremmin, mutta sitten kun sä otat hyvän kahdenkään otteen, niin pumpsista keikkaa se ja painat sen napin pohjaa ja lipas tippuu pois. Toinen aika yleinen juttu, mitä käy, on se, että kun tehdään niin sanotusti pöytälähtöä, eli se ase on pöydällä, ja sä lähdet nostaa sitä asetta siitä pöydästä, niin se pöytä vahingossa painaa sen lippavapauttimen pohjan, koska saadaksesi otteen siitä aseesta, sun pitää vähän niin kuin painaa sitä asetta, kun se kaukkaset sen sieltä pöydästä kyytiin, niin pitkät lippavapauttimet voi kääntyä meitä vastaan joko otteessa, joko pöytälähdössä tai tietyissä konsiilimen koteloissa myös. Eli se voi painaa sen nappipohjaan meidän tahtomatta ja sitten lipasiirtoa ja aika kiusallista. Mun mielestä tämän sijainti on kuitenkin semmoinen, että ongelma ei samalla tavalla ole. Koska esim. Mulla, kun me otan tästä hyvän kahdenkään otteen, niin vaikka me kuinka puristan, niin me palataan tuonne lippaan, vaikka me kuinka puristan ihan hampaa tirvessä, niin me en edes koske tuohon nappiin. Koska se nappi on se niin hyvässä paikassa ja tämä ase on muotoiltu sillä tavalla, että sitä samaa riskiä ei ole. Täysin samaa klokilla, jos on pitkä lippaan vapautin, niin lippaat tippuu mennen tulee palatessa. Eli tuo sijainti on piru hyvä. No, mutta palataan siihen lippavaihtoon. Eli te olette puottanut tuosta jättinapista sen vanhan lippaan pois. Sen jälkeen otatte uuden lippaa, syötätte sen tuonne lipaskuiluun ja päästätte taas liikkuvat eteen. Esimerkiksi toi luistisalpa on aika hyvässä paikassa tukikäden peukalon varten. Ei asekäden peukalon varten, siinä on vaikea yltää, mutta tukikäden peukalon varten. Tai vaihtoehtoisesti voi vaan vetää luistista ja päästää irti. Ammutaan vähän lisää. On se mukava. Lippaan vapautuksesta on hyvä myös todeta se, että tässähän on tämä lipaskuilu niin on avarrettu, vaikka se ei näytä yhtäiseltä. Jos te katsotte tätä niin kuin sivusta ulkoapäin, niin se ei näytä tippaakaan avarretulta, se näyttää ihan piruahtalta. Mutta kuitenkin sitä on sen verran avarrettu, eli näitä sisäkulmia on tältä viistetty sen verran, että aika hyvin, riippumatta missä kulmassa se lipas tulee, niin vaikka se tulisi vähän huonossa kulmassa, niin se aika hyvin imaisee sen lippaan tuonne sisään. Me olin henkilökohtaisesti tosi yllättynyt, koska tämä näyttää siis tämmöiseltä maailman kapeimmalta tuo lipaskuilu, mutta sinne aika hyvin menee se lipas myös vähän huonommalla suoritteella kuin mitä voisi olettaa. Oikein kiva ominaisuus, mitä arvostaa etenkin kilpa-ammuksessa. Niin kuin sanoin, niin ensimmäiset asiat, mitä yleensä aseesta tulee mietittyä, niin on laukaisutähtäimet ja se hallinta. Niin tähtäimet tässä on hyvin tämmöiset modernit kilpa-ammuntamaiset, eli täällä on kuitutähtäin, kuitujyvä edessä. Tosi hyvä, tuo paljon valoa, se on nopea ampua. Ja sen lisäksi meillä on täällä takatähtäin, joka luojan kiitos ei ole nyt massiivinen, koska tosi paljon pistoolissa takatähtäimet on tosi massiivisia. Eli siellä on isot kulmat sivuilla ja näin, ja se peittää sitä maalia tosi paljon. Tässä sen sijaan niin on nuo kulmat viistetty, ja sitä kautta se takana oleva maali näkyy ihan merkittävästi paremmin sieltä takaa. Sen lisäksi on tosi kiva, että kun tehdään maalin vaihtoja esimerkiksi, niin se pystyt hahmottaa enemmän sieltä tähtäimen takaa, kun se ase tulee siihen sun katseeseen, siihen seuraavan maaliin. Jolloin on tosi hyvä tähtäimet. Tässä on korkeussäätö tässä takatähtäimessä, eli voit katsoa sen korkeussäädön kohilleen, jos tarvii. Mun ei tarvinnut, tämä vei aika lailla kohilleen sinne, mihin halusinkin. Se oli valmiiksi remeksellä säädetty hyvin. Noin muuten, niin näissä tähtäimissä ei ole silleen mitään ihmeellistä, mutta kannattaa kuitenkin huomioida, että nämä on ihan selkeästi tehty kilpa-ammuntaa. Eli nämä on tämmöiset tosi luiskat, eli täällä ei ole mitään pykäliä. Se on tosi kiva, koska se ei tartu silloin mihinkään, mutta taas sitten enemmän työelämäkäyttöön, jos teillä olisi tarkoitus kantaa tämän tyyppistä asetta tai mitä tahansa pistoolia työtehtävissä tai reserviläistoiminnassa tai jossain semmosessa, niin tämmöinen luiska takatähtäin ei itse asiassa missään tapauksessa ole hyvä vaihtoehto. Joo, se on kiva siinä, että se ei tartu eikä paina eikä näin, mutta sen huono puoli on se, että jos te joudutte tekemään yhdenkään lippaanvaihtoa, eli tämä esimerkiksi tukikäsi tai asekäsi, jompikumpi käsi, on pois pelistä, ja te joutuisitte tekemään yhdenkään lippavaihtoa. Sehän tehdään sille, että te puotatte vanhan lippaan pois yhdellä kädellä, laitatte aseen esim. Koteloon, haette uuden lippaan, syötätte sen yhdellä kädellä sinne aseen sisään, ja sitten kun teillä on luisti takana, niin jollain tavalla teidän pitäisi päästää luisti eteen, jolloin se monesti tehdään räkkäämällä siitä takatähtäimestä. Tässä takatähtäin räkätään koteloa, vyösolkea, pöydän kulmaa, ajoneuvoa, jotain semmoista vasten, millä se luisti saa vapautettua. No joo, siinä vaiheessa vielä tämmöisen voi saada anteeksi, koska sä voit päästä sen luisti eteen luistisalvasta. Ok, sen verran anna siimaa. Mitäs häiriö poistuisi?
Eli sulle tulee laukeamaton patruuna ja sun pitäisi saada täpättyä lippaanpohjaa, mikä on varmaan helpoin tehdä lyömällä sen lipas esimerkiksi lippaanpohjaa, vaikka jotain pintaa vasten tai omaa jalkaa vasten tai mitä ikinä. Turvallisesti toki. Mutta mitäs sitten, kun se pitäisi saada räkättyä se luisti? Ja mitäs sitten, kun se siellä ole, se jumi siellä aseessa on ihan pirun tiukka, niin kuin ne monesti on. Ja sun pitäisi saada räkättyä se, niin voin luvata, että tuommoista luiskaa vasten niin ei tule onnistu. Jolloin se kertoo vaan meille sen, että tämä kyseinen ase ei ole suunniteltu tosielämään. Se on ihmisten rakastama termi, tosielämä. Ei ole suunniteltu sinne, vaan on suunniteltu kilpa-ammuntaan, praktikalla-ammuntaan tämmöiseen. Ja siellä tuommoista vastaavaa ei tule. Koska me voi luvata, että kun te alatte tekemään yhdenkään lippaanvaihto, jos takella, niin voi olla, että deku tulee niin, että heilat. Ai et. Siis tää on vaan niitä aseita. Siis just sanoin kaverille eilen, kun juteltiin aseista vai mikä päivä se olikaan, niin sanoin, että kun me on ampunut niin paljon aseita elämäni aikana, me en silleen saa kiksejä siitä, että joku ase on vaikka jostain tietystä jutusta tuttu. Paitsi jos on Die Hardista, niin se on eri asia. Mutta se, että vaikka just se Dessu, mistä tein videon, en minä saa siitä kiksejä, että se on Dessu. Se, mistä minä saan kiksejä aseista tänä päivänäkin, ihan yhtä paljon kuin aina, jos en enemmänkin. Jos joku ase on hyvä. Ja tää on hyvä. Tää on ihan siis tajuttoman hyvä ase. Tää on myös semmonen ase, että jos sä otat aloittelija, niin mä väitän, että se ampuu tällä ja vastaavilla tämänlaisilla yhtä laadukkailla aseilla, niin se ampuu vaan paremmin kuin vaikeammilla aseilla. Jota on esimerkiksi strikerit, siis glockit vastaavat. Kaikki muutkin vastaavat aseet. Ei vaan glockit. Mutta se ei silti tarkoita, että kaikkien pitäisi heti mennä tämmönen ostamaan. Että niillä muilla ei pysty ampumaan. Niillä muilla on voitettu maailmanmestaruuksia sinne, missä muillakin. Mutta ne on vaikeampi. Alkuun niin tää on vaan niin helppo ase ampua. Ja mukava ase ampua. Tätä voisi jatkaa ihan loputtomasti. Mutta ei jatketa, vaan käydään tässä niin kuin kootusti vielä vähän läpi, mitä tästä olisi hyvä käydä. Niin täältä löytyy kisko täältä piipualta, eli jos tänne tarvitsisi laittaa lamppu esimerkiksi. Jos olisi jotain kisoja tai semmoisia, jos on pimeä stakeja, niin se lamppu voisi olla aika hyvä juttu. Tai te haluatte entistä enemmän painoa tänne piipun päähän, niin esim. Lampullahan sitä saa. Kannattaa kuitenkin muistaa, että jossain vaiheessa tulee se raja vastaan, jolloin se paino ei ole hyvä asia. Eli se, että jos se liikaa laitat siihen aseeseen painoon, niin sen taulun vaihto hidastuu pakostakin, koska sä yrität kääntää 7 kilon möhkälettä taulusta toiseen. Jolloin jossain vaiheessa tulee se sweet spotti, menee vähän niin kuin ohi. Tässä tapauksessa niin mun mielestä tää on nyt jo tällaisena aika hyvä. En mä ainakaan kaipaisi tonne lisää painoa tonne eteen. Lippaat on 17 paukun lippaat ja näissä on plus kakkoset pohjat, pohjapalat, eli tänne menee 19 paukkua vähintäänkin tarpeeksi. Lippaat on tosiaan tämmösiä niin kuin tosi hyvin syöttyviä. Tommosia, jotka vähän niin kuin luiskahtaa tuonne aseen sisään. Vähän olisin huolissaan, siis tää on vaan mututuntuma, ei ole kokemusta. Mutta se, että kun ihan puhas metallilipas, niin täällä betonilattialla sisällä, niin meidän ihan hirveästi lähtisi näitä puottelemaan. Varsinkin, jos puottelet vajaavaisia lippaita, jos on muutama paukku vaan tiellä tai siellä sisällä, niin sehän on vähän niin kuin voileipää tiputtaisi, että se yleensä kääntyy ylös alasi ja se tulee noin huuletteella lattia, jolloin laittaisit sinne jonkun maton tai pehmusteen jonkun tämmöisen mieluummin alle, kun puottelisi betonille ulkona, niin hiekalla, nurmella, niin ei mitään väliä. Noin muuten, niin tää on aika lailla, niin kuin, mun mielestä tässä ei silleen ihan hirveästi oo enää läpikäytävistä. Tarkkuus on totta kai semmonen, mistä aina hirveästi tulee kyselyitä. Porukka on hirveästi toivonut myös sitä, että olisi toinen kamera, mikä kuvaisi koko ajan taulu, jotta tietäisi kuinka tarkka se ase on. Me ymmärrän sen, ja varmasti se jossain vaiheessa tulee, kun vaan päivitän vehkeitä, koska mä teen tätä ihan vaan itekseni, niin se on myös ihan niin kuin logistiikkakysymys, myös rahakysymys ja näin eteenpäin. Mutta se, että jos mä laitan kuvaa vaikka taulua ja mä ammun siihen, te katsotte, kun mä tässä höpötän ammun, ja teillä on mitään vertailukohtaa sille sen kyseisen aseen tarkkuudelle, niin mitä se taulun katsominen teille kertoo? Muuta kuin sen, että osunko minä siihen, mutta siitä aseesta. Niin se, että jos me aletaan katsoa sen aseen tarkkuutta, niin meillä pitäisi olla jonkinlainen verrokki, jotta me pystytään katsomaan, että onko se nyt tarkempi kuin joku toinen. Muutenhan se on vaan semmoista niin kuin kivaa viihdettä. Toinen, mitä tarvitsisi tietää, niin on se, että mitataanko aseen mekaanista tarkkuutta, eli kuinka tarkkaan se ase teknisesti pystyy, vai se, että kuinka tarkka se on ampua. Nämä on kaksi täysin eri asiaa. Eli toisin sanoen se ase voi olla pirun tarkka mekaanisesti, mutta siinä on vaikka niin hirveä laukaisu tai niin huono tähtäimet, että sillä tarkasti ampuminen on vaikeaa. Eli kun te lyötte sen penkkiin ja ammutte sen tuelta, niin te pystytte vetämään samaan reikään ne osumat. Nyt sitten kun te ammutte sillä nopeasti, varsinkin jos ammutaan nopeasti, niin voi olla, että se on tosi vaikea ampua tarkasti ja nopeasti.
Jolloin ne on kaksi täysin eri asiaa, ja sitäkin varten meillä pitäisi olla verrokki. Että se ei vaan riitä, että katsotaan jossain X-suorituksessa tauon. Niin sitä varten meillä on tulossa nyt uusi videosarja, mistä vähän jo tuossa vinkkasinkin, missä käydään sit enemmän tämmöistä vastakkainasettelunäkökulmaa ja oikeasti vertaillaan aseita toisiinsa, koska sitä kautta päästään myös siihen tarkkuuteen kiinni. Sitä kautta päästään niihin ampumaominaisuuksien vaikuttamiseen tarkkuuteen paremmin kiinni, kun meillä on verrokki kohta, mitä pystytään vertaamaan. Siitä huolimatta on todettava, että siis tämä asehan on siis ihan älyttömän tarkka. Jos ei tällä osu, niin 100% kerroista syy on täällä kahvan takana. Koska tämä on vaan yksinkertaisesti tosi tosi tarkka. Kaksitoimin laukaus on hankala ampua, mutta tämän kaksitoimin on vielä aika jees. Kaksitoimin on joka tapauksessa hankalampi kuin yksitoiminen, mutta se, että tällä, jos yhtään osaa ampua, niin tällä osaa ampua myös hyvin hyvin tarkasti. No, niin kuin sanoin, niin välillä tällä kanavalla tulee ammuttuja aseita, mitkä on sille, että oh, ihanaa, lipas loppu, ei tarvitse ampua enää enempää. Tämä on niitä oli sille, että piru lipas loppu, että saisiko lisää paukkua, että tuota, pääsee ampua enemmän, koska tämä on ihan todella hyvä. Ja niin kuin sanoin, niin kun minä saan kiksit nimenomaan siitä, että jos joku ase on hyvä ampua, se tuntuu hyvältä, siinä on hyvät ominaisuudet, se on laadukas. Tämä on kaikkia niitä. Noin muuten, niin tästä aseesta ei varmaan ihan hirveästi mitään sen isompaa kerrottavaa. Me kyselin tuossa, kun mehän en ole siis setsätamies vielä. Jatkossa olen, kerron siitä myöhemmin lisää. Mutta vielä en ole setsätamies tai en ole ollut setsätamies, vaan me olen ampunut paljon enemmän tuollaisella modernimmilla konstruktioilla niin sanotusti. Niin mulla ei ole silleen siis satojen tuhanteen, kymmeneen tuhansien laukausta kokemusta näistä, vaikka jonkun verran näillä on ampunutkin. Me kyselin sitten semmoisilta tutulta, jotka ampuu näillä paljon, on vuosikymmeniä ampunut näillä paljon. Että mitkä näissä aseissa on semmosia niin kun tietää juttuja, mitkä olisi hyvä tietää, niin se eniten esille tullut juttu on se, että luistisalpa on se hajoava osa näissä, jos näitä kohtelee väärin. Jolloin, tuhannen talan vinkki, jos tämmöisellä ammutte, niin älkää päästäkö luistia ase tyhjänä ollessaan vapaana vaan eteen. Koska jos te sitä teette, niin se jossain vaiheessa kuulema yllättävän nopeastikin menee tuo luistisalpa tuolta paskaksi. Vaan sen sijaan, jos te haluatte päästää liikkuvat eteen, niin lasketaan. Ei päästetä niitä, vaan lasketaan. Ladatun aseen kanssa, siis kun te lataatte sitä asetta, teillä on lipas kiinni pauku lippassa, niin silloinhan se ei mene niin. Se totta kai päästetään, silloin me ei saateta sitä tippaakaan. Jotta me ei tuoteta siihen aseeseen häiriötä, se ei myöskään riko sitä asetta, koska silloin se pauku. Mutta tyhjällä aseella niin ei slämmätä sitä, eli päästetä sitä luistia vapaana eteen. Vaan jos tarvii se päästää, niin päästetään se kaikissa rauhassa. Niin säästetään sitä aseen tota, luistisalpaa vähän paremmin. Noin muuten, niin kun kyseli, että mitä näistä hajoaa, niin vastaus oli, että ei mitään. Toi oli ainoa. Et toki joo, varmasti menee muutakin. Ja sen takia, jos sulla on näistä paljon kokemusta, tai edes jonkun verran kokemusta, niin kerro niitä kokemuksia tuonne alapuolelle. Ylipäätään kaikkiin näihin suutten telijaksoihin, niin mä toivon teiltä myös näkemyksiä ja kokemuksia niistä aseista, mitä siinä esitellään, koska minähän en missään tapauksessa mikään totuuden torvi. Mulla on aika hyvä tuntuma asioihin, mutta on paljon, mitä te tiedätte, jota muutkin haluaisi tietää, niin jakakaa niitä sinne kommentteihin, omia näkemyksiä, kokemuksia, hyviä, huonoja, hauskoja, mitä ikinä, niin me päästään kaikki oppimaan muilta. Ja se on myös semmoinen asia, minkä tähän loppuun haluan mainita, niin on ollut siisteintä huomata tämän asettaitokanavan aikana se, että tästä on alkanut muodostua yhteisö. Et mulle tulee päivittäin ihmisiltä viestejä, me viestitellään eri aseista ja eri ampumatekniikoista ja tämmöisistä ja käydään asioita läpi. Ja ne aseet, mitä me näillä videoilla ammun, niin se on ihan tämän yhteisön ansiota, eli me saan ihmisiltä aseita ammuttavaksi. Porukka laittaa viestejä, että hei mulla on tämmönen, haluatko sä tän ampua? Ja sit mä pystyn tekemään sitä videon ja kaikki pääsee oppimaan siitä samasta asiasta tämän yhteisön ansiosta. Se on ollut siis aivan niin kuin maagisen siisti juttu. Että semmoinen tapahtunut, niin se oli sellainen asia, mitä me en ennakoin. Se oli niin sanotusti, tuli vähän yllätyksenä, jolloin tosi siisti juttu. Mutta se Z-102, niin kuin sanottu, niin muitakin Z-pistooleita ammutaan tässä ihan lähitulevaisuudessa. Odotan sitäkin innolla ja tulen itsekin ampuun Z. En vielä kerro mallia, mutta tuun ampuun Z-tällä jatkossa todennäköisesti ihan pääasiallisesti, koska nämä vei mun sydämen noin niin kuin ihan kerrasta. Mutta se tämän päivän videosta. Toivottavasti tykkäsitte tästä. Näistähän on paljon infoa netissä muutenkin. Jos ei muuten, niin käykää katsoa Erik Raufelin ampumista. Siitä aina oppii sekä näistä C-17 että ampumista ylipäätään. Ja siitä tulee myös paha mieli, koska Eki on aika hyvä. Aika paljon parempi kuin muut. Niin kannattaa käydä katsoa niitä. Kattokaa muitakin videoita, mitä tältä kanavalta löytyy. Niin kuin sanottu, niin heittäkää omia kommentteja tuonne alapuolelle. Niin me kaikki päästään oppimaan niistä.
Mutta mulla ei muuta, niin sitten muuta kuin nähdään ensi kerralla.